Vielä? No joo, okei. Nyt se menee sitten jo. Juu, morjesta. Tänään pelataan Skywarsia. Eikö se? No joo. Mä menin Survival Gamesiin, kun pitää pelata Skywarsia. Kyllä. Mahtavaa. Niinku keskittymiskyky 600/4. Jungle Ruinsissa. En oo kyllä ennen pelannut tässä mapissa. Aika hyvää armoria tuli. Miekka on kans ihan perus. Joo. Tuo on kyllä energistä puhumista sulla. Älä. Okei, nyt ruvetaan rakentamaan bovia ja niin. Se vesi kannattaisi olla. Joo, mutta mä pistän sen ihan kohta. Tai itse asiassa mä laitan sen nyt. Mä teen vesitaktiikkaa. Vesipelailua. Toi äijä kuolee kohta. Aivan just. Heti kun mä saisin tehtyä tämän bovin, toivotaan, että se ei tuu mun takaa jollain ihmeen random taktiikalla. Joo, ei tuu millään random taktiikalla. Mä voisin mennä sille Enderpearlilla sen beissiin. Mä kyllä saattaisin kuusta silleen, että se olisi vähän huonompi homma mennä sen beissiin Enderpearlilla. Okei, toivotaan, että sille ei ole Enderpearlia ja tuu tänne. Tehdään äkkiä bovi. Noniin. Onneksi on 60 fps, niin ei tarvitse pelätä, että alkaa logittaa aina mitä. No toi Frapsi FPS. No joo. Fraps on kyllä tosiaan hankala sovellus. Okei, tosiaan hankala sovellus. Mistä mä tiedän? Niin sä oot laitettu... Että se ei muuten kahden järkeä laittaa tavettä, siis olisi vaan hakata tosta alapuolta ja saada isot vesiputukset. Tolle. No ei. No ihan sama. Mä laitan tätä näin. Tää on nyt taktinen veto. Tää on nyt oikein keskittynyt. Ruvetaan lähteä tuon beissillä. Kikomanella. Se ei huomaa mitään vielä. Että se ei oo hypännyt alas. Hyppyy. Oisit päässyt noille lianeille. Niin oisin, mutta en mä viitti, kun se on vähän riski movesia. Nytkin pääsit sinne. En mä halua. Tänne se nyt ei ois kyllä enää kauhean riski moves. Toi oli tosi riski. Älä. Toiselle beissille. Tää niin. Mitä tää täällä piereskelee? Hei, tää on jättänyt tänne nää. Mä voisin tehdä tosta vaikka noin arrovit. Haudasta. Hyvä kun ne luuttaa chestejänsä loppuun. Vivela. Lähdetään vaan sitten seuraavaan, eikä tässä muuta. Enderpearlille otti ihan hyvän näköinen. Toivotaan vaan, että mun beissiin ei tuu kukaan. Joo. Vivela. Kuinka paljon täällä? Mitä vittua? Mitä saatana? Joku teki suicide. Yes. Tää oli taas tällainen aika nopeahko peli. Saatan kyllä kustaa tolle vielä ja luulen, että kusenkin, koska silloin varmaan jotain Diamond-kamaa, paitsi jos oli just se paras oli se, mikä suisaidas. Okei, jos se on joku laavaäijä taas. Ei se vähän paskataan, mutta... Okei. Se puhutaan näette. Otan tosta vettä. Näyttää vähän paremmalta. Mä voisin mennä Enderpearlilla sen beissiin. Ei. Voi perse, mitä paskaa. Venäjä povaa. Ei kun mä teen itekin tornia. Noniin. Mä povaan sen alas sieltä. Drops. Jos osaat se mennä tuossa laavan läpi, niin se menee palavanasta päin. No niin.
Mitä? Joo, se on laittanut tohon jotain eteen. Vittu, jos toi nyt sais jotain hittiä tohon äijään. Ei saa. Me Enderpearilla sinne. Niin mä aionkin, mutta mä aion tehdä se taktisesti. Mitä helvettiä se tekee? Se on teräspää. Mitä? Mitä saatana? Se on hakkeri. Jos toi on joku hakkeri, niin mä sanon, että joo, mitä vittu? Onks tuolla joku anti-knockback? Joo, tuolla taitaa sitten olla anti-knockback, että tällä kertaa tää peli. Luultavasti kuustaan anti-knockback-äijällä, joka ei näköjään osaa bovata kunnolla. Ota äkkiä, miten ei osaa bovata kunnolla? Okei, mä kusin. Enderpearil käteen häivy. Se on luoke siis. Otetaan nyt regenaa, koska Enderpearlilla, kun se heittää, niin menettää damage. Menettää damagea. Siis mikä vitun äijä toikin on? Tuolla on ihme laavahoma. Okei. Ehkä ei nyt kiroilu lasten. Kiroilu. En mä tiedä, oliko toi kiroilu. En sama. Myös se, sä voit mennä sitä siltaa pitkin vaan sen luokse. Niin mä voinkin. Anna mennä. Okei. Me otettiin nyt vähän liikaa damagea tästä. Mitä vittu? Lentääks toi? Anteeksi mitä? Anteeksi mitä? Screenshot. Joo. Tuu sieltä alas. Tuukkin, niin mä tapan sut. Ota screenshot sitten, kun se taas lennää. Mä povaan sitä. Mitä hyötyä siitä on se hakkeri? Ei se oo hakkeri. On. Se vaan lagaa mulla tyyliin. No, musta tuntuu, että... Musta tuntuu, että se on hakkeri, koska tää Central... Me vettä ylöspäin vaan. Siinähän se selviää. No joo. Jos tää on hakkeri, niin... Please. Mä nyt vaan hyppää sitten alas, jos alkaa puvailla. Love paniikki. Joo, en mä nyt sellaista tee, en mä nyt pikään Ei paniikissa sen. Tuus tähän. Ota bukettiin äkkiä. No se on tuuleit, et sä sinne enää ylety. Joo, en mä yllätykään. Se ois voinut laittaa se... Sä vielä ylät... Kun ei mulla ollut vettä buketissa. No sä oisit voinut ottaa ton blokin tosta. Mä pistän tohon vähän tollasta ja menen siihen. Vivelaa. Toivotaan, että se ei tajua sitä, että mä tuun tästä. Ostit. Mitä mikä ei? Mitä helvettiä? Älä nyt perhana mene sinne ylöspäin. Se ei tiedä, että mä oon tässä. Mä syön. Se kuulee. On. Se kuulee sen. Tynyä potauttaa koneesta. Hyvä huomio. Mä hyppään veteen. Mä laitan tohon ihan perusti dynyä. No sun pitäis saattaa sytyttää. Mulla on Tee. Okei. Heippa. Nyt räjähtää. Kuoliks se? Ei vittu, se ei kuollu. Mä povaan sen. Saatana pellesää siellä, saatana perä. Vittu, ja sähän kuolet nyt, saatana. Miakka käteen. Veteen. Vasemman. Yes. Jeha. Vivelaa. Noniin. Joo, se oli hyvä matsi. Voitettiin. Olisiko video tässä? Joo.